Oikein hyvää päivää, meikäinen on Ellardo ja tänään niin kuin videon nimestä saatattekin huomata, avataan tällainen Audio-Technican AT2020 kondensaattorimikrofoni ja Sennheiserin Zenux 302 USB mikseripöytä. Tämä mikseripöytä itse saa tänne aika pien ja sillä saakin säädettyä aika hyvin tämän mikin volumet, kainit ja muut basson tasot. Ja ehkä lisättyä jotakin siihen taustallekin. Te varmaan saatatte ihmetellä nytten, että miksi mun ääni sitten kuulostaa näin surkealta, vaikka mulla on uusi mikrofoni. Ja se johtuu siitä, että mä halusin, että teillä on jotakin verrattavaa tähän mikrofoniin. Mun mikrofoni, mitä mä käytän tällä hetkellä, on nyt Logitech G430, niin oma mikrofoni, jota mä oon käyttänyt aiemmissa videoissa. Mutta nyt mä vaihankin sen tähän uuteen mikrofoniin. No niin, ja nyt minulla on käytössäni tämä uusi Audio-Technican AT2020 mikrofoni. Ja mä ajattelin, että tässä on vielä tätä unboxing videota tuolla taustalla pyörimässä. Ja mä mietin, että mä kerron sitten, että miksi mulla ei ole tullut videota. Elikkä mulla on nyt tää kesä mennyt vähän siinä, että mulla on ollut esim. Alkukesästä 5 viikkoa nyt kesätöitä. Ja siitä on mennytkin sitten tuosta 7.30 niin aina siihen 3 asti. No, mullahan olisi siinä 3 jälkeen vielä hyvinkin aikaa kuvata ja sen muuta. Mutta sitten tuli seuraavaksi ongelmaksi se, että siskon ja sen poikaystävä tuli sitten käymään täällä. Ja ne oli sen poikaystävä oli täällä sellaiset 2 viikkoa ja sisko sitten on vieläkin tällä hetkellä täällä käymässä, mutta nyt ne on lähtenyt Jyväskylään porukoiden kanssa. Joten mulla on tässä välissä hyvä aikaa kuvata tai äänittää tää video. Ja sitten mulla on ollut myöskin paljon kotitöitä, joihin mulla on mennyt sitten aikaa. Esim. Täällä ollaan tehty just kaikkea kesäprojektia, esim. Kaikkea keräsään viskaamista pois, joten meillä on mennyt täällä silleen ainakin 10 kärryistä kamaa kaatopaikalle. Mä joutun sitten niissä auttamaan ja siinä on kulunut aikaa. Sen lisäksi mulla on tietenkin vapaa-aika mennyt myöskin tähän uuteen Pokemon Go-peliin. Tietenkinhan minäkin siihen lurahdin. Ja siinä on mennyt sitten aikaa, kun on kaverin kanssa käynyt kylällä. Paitsi, että mitä kavereita mulla mukaan olisi. Ja niin, mä voisin sitten seuraavaksi vähän näyttää, että miten tämä mikki ja tämä mikseripöytä toimii. Elikkä siis, mullahan mikki on sitten itsessään laitettuna tällaisella patentilla tähän aika hyvin mun tuoli eteen tälle, että mä voin hyvin puhua siihen ja tuossa näette vähän ehkä taustalta jotakin, että minkälainen kone ja muuta mulla on. Tästä sitten tää mikseripöytä, mä pystyn tästä ensinnäkin volumen säätämään tähän mikkiin. Tästä kainio, kuinka kaukaa se ottaa tän. Tähän tietenkin selitetään tää mikki sitten itsestään mitäs muuta. Ja tästä mä voin esim. Näitä matalia ja korkeita taajuuksia säätää korkeammalle ja matalammalle. Hyvin sanottu, ei? Joo. Ja tässä sitten tällä uralla mä voin säätää ääntä, mikä tulee esim. Mun koneesta. Jos mä haluan, että mun koneelta tulee ääntä, joka kuuluisi sitten ikään kuin tuon mikrofonin kautta tuosta, niin sitten mä voin laittaa sen tästä säätää sitä, että kuinka kovaa se kuuluu siitä, sitten tietenkin nämä, että korkeat ja matalat taajuudet kuntoon. Tästä mä voin myös lisäksi liittää tällaisella kaapelilla esim, mikä minulla nyt tässä on, niin kännykän kiinni ja soittaa vaikka musiikkia sen kautta. Ja tästä yhäkin säätää sitä kovuutta siihen taustalle. Näillä napeilla mä voin säätää, että mistä tulee ääntä vai tuleeko ollenkaan koneesta vaiko tästä. Ja sitten vielä se, että mihin se menee. Ja tästä mä voin säätää tämän
kuinka paljon sitä ääntä tulee tästä mikrofonista mun kuulokkeisiin, jos ne olisi kiinni tässä. Ja tähän voi tietenkin tämän itse mikinkin sitten laittaa kiinni, jos mä haluaisin vaikka tosta näette mikin laittaa kiinni. On muuten likaiset kuulokkeet. Vähän ollut päässä. Tästä säädettiin jotakin, tai vähän tarkemmaksi, että miten se menee. Ottaisin jotakin särinää tai poppia pois. Ja tää valo näyttää aina, että milloin tähän mikrofoniin tulee sitten tuolla noin ääntä. Esim. Kun näet, mä puhun tässä koko ajan, niin se mikrofoni ottaa sen äänen tälläkin hetkellä. Tää menee tosta USB-piuhalla suoraan koneeseen tuonne jonnekin johtohelvettiin. Joo. No, se oli kumminkin tossa tai sit tässä. Mä voin sanoa nyt omalta osaltani moro. Oikein hyvää päivää. Nope. Oikein hyvää päivää. Meikäläinen on Ellardo ja tänään, niin kun saatatte videon. Ja tällaisen Sennheiser, kyllä, Sennheiser, Sen 1302 USB mikseripöydän. Tää mikseripöydä itsessään on aika tämmönen pieni ja sillä saa aina hoidettua. Aina. Mä en oo käyttänyt tätä vielä. Niin. Audiotekniikalta. Ja toinen Sennheiser. Sennheiser. Mikä ihme se on? No niin, ja nyt on vaihtunut tähän AT22. Niin, nyt minulla on käytössäni tämä uusi Audio-Technican 2020 mikrofoni. Mä unohdin sanoa varmaan AT:n. En tiedä. Paitsi että mitä kavereilla mukaan mulla. Miten tää laitetaan kiinni?